Norsko, Norway. Legenda držiteľ 4 olympijských medailí pri jednotlivství. A 80 let. 4násobný olympijský vítěz Matti Nykänen. Hieno oli Masa! Mega 51 meters. Startovnik číslo 30. Tää on ihan hieno tapahtuma ja hyvä, että tällaisia järjestetään ja ihan kiva hypätä ja olla mukana täällä. No, kyllä täällä on aina hienoa ollut kilpailla ja varsinkin kun on hyvässä kunnossa, niin totta kai se on mukavaa ja sen puoleen täällä on erittäin hyvät mäet. No tavallaan tää veteraani, että niin ollaan mäkihyppyn kanssa tekemisissä, niin tää on ihan niin mielekästä ja mukavaa. Kyllä tää semmoinen niin sen tason paluu kuitenkin. No hyppäämistä pelkästään oikeastaan ja sitten lenkkeilen, että ne on mun harjoitukset mitä mä teen ja en muuta. Se tuli samalla kysymyksellä vastaan.